Ihminen on ihmiselle susi, sanoi jo antiikin kirjailija, että näinhän se on. Vai valtaajan mielestä antiikin kirjailija sanoi, että ihminen on ihmiselle susi. Tämmöinen juttu tulee tuolta plautuksen näytelmästä, jonka nimi on Asinaria. Tämä kirjailija siis, tai näytelmäkirjoittaja mikäli niin, niin on elänyt noin 200 vuotta ennen Herran Jeesuksen Kristuksen syntymää. Ja jostain tuosta 900 000 luvulta on niin kuin vanhimmat säilyneet kopiot sitten näistä hänen teksteistänsä. Eli siinä on kuitenkin siis 1000-1100-1200 vuotta sitä luokkaa. Mun käsittääkseni on niin kuin eroa sen tekstin syntymisen ja sitten vanhimpien säilyneiden kopioiden välillä. Niin, niin tota. Se on aika paljon, tuhat vuotta. Ja silti valtaoja voi mennä möläyttämään, että antiikin kirjoittaja ihan oikeasti sanoi niin, että näin todella hän kirjoitti, eikä niin, että se olisi jonkun näytelmäfriikkien salaliitto jostain Keskiajan Euroopasta. Eli jos voidaan sanoa niin tämmöisellä varmuudella tuon kirjoituksen oikeasti, niin kun Alun perin sanoneen, mitä se sanoi, niin tota, vaikka siinä on tuhat vuotta väliä, niin miksei sitten Uusi Testamentti kelpaisi niin kuin historialliseksi, historialliseksi faktaksi. Ja kyllähän se siis kaiketi yleensä kaikkien mielestä kelpaakin, että Uuden Testamentin vanhempia tämmöisiä, missä on niin kuin käytännössä koko Uusi Testamentti, niin löytyy tuolta niin kuin, ää, tota, tämmöinen Kodeks Sinaitikus niin se on kirjoitettu joskus 300-luvulla, ja sitten löytyy kodeks Vatikaanus, joka on kirjoitettu myöskin 300-luvulla, eli siis Uuden testamentin tekstit nyt on tietysti niin kuin kirjoitettu ensimmäisen vuosisadan loppupuolella, niin nämä on sitten pari 300 vuotta vanhoja koodekseja raamatulle, tai siis että sen alkuperäisen tekstin syntymisen ja koodeksin välillä on pari 300 vuotta, ja silläkin väliajalla se teksti on ollut siis olemassa lukuisilla ihmisillä monina kopioina erilaisissa niin sanotusti kotikäytössä, että se ei ole niin kuin tyyliin muistista kirjoitettu ylös sitten satoja vuosia myöhemmin, vaan se on ollut koko ajan ihan paperilla kyllä fyysisesti versus se about tuhat vuotta tuolle... Tuolle äsken mainitulle näytelmälle, niin tota, kyllähän Uusi testamentti nyt oikeasti on tosi paljon luotettavampi. Ja siis sen lisäksi, että on tietysti pari tämmöistä käytännössä kokonaista versio säilynyt, niin maailma on ihan pullollaan kaikkia lyhyempiä pätkiä ja sitaatteja siitä ja niin edespäin ja niin edespäin. Eli väittäisin, että voimme sanoa historiallisena faktana, että Kristus on ylös noussut ja sitten taas alasta hyvinkin, että mahtako koskaan ollut, ollut mistään susista höpäjännyt joku ää, vuosituhansia sitten näytelmiään kirjoittanut kreikkalais Mikäli Ja kaikille, jotka suuttuvat siitä, että sanon plautusta kreikkalaiseksi, vaikka Wikipedia sanoo häntä roomalaiseksi, niin minä sanon, että haistakaa home. En usko häntä roomalaiseksi, hänen seuraajansa vain näkivät joukko hallusinaatioita ja väittivät, että hän olisi roomalainen. Mutta historiallinen plautus. Hän on kreikkalainen, koska minä sanon niin. Syntinen saatana kurja.